Me kaikki haluamme hyvinvointia itsellemme, läheisille. Hyvinvointia on, jos on työtä, suomalaista työtä. Minä haluan toimia presidenttinä niin, että on suomalaista työtä, koska sitä kautta tulee sitä hyvinvointia. Olen tavannut monia teistä tämän vaalikiertueen aikana. Olen saanut paljon, saanut nähdä, että on olemassa yhä suomalaista henkeä ja tahtoa tulevaisuuden tekemiseksi. Olen nähnyt pieniä ihmeitäkin eri puolilla Suomea. Voidaan kertoa, että tämä ja tämä, mitä me teemme, on maailman parasta. Me suomalaiset arvostamme sitä, että kaikilla on tasavertainen mahdollisuus, vaikkapa työelämässä. Nyt asia ei kuitenkaan ole näin. Vanhemmuudesta, äitiydestä aiheutuu kustannuksia, jotka kohdistuvat vain naistyöntekijään. Ne kustannukset pitäisi jakaa tasaisesti, sillä lapsissa on meidän kaikkien tulevaisuus. Tämä asia on nyt vaan hoidettava. Minä näen sellaisen Suomen, jossa on vähemmän ongelmia ja ahdistusta ja enemmän ratkaisuja ja tulevaisuuden iloa.